Hyvä. Tervetuloa kaikki meidän tämän päivän tunnille. Vielä tulee joku uuteita on paljon, hieno juttu. Meidän tämän päivän Sisunautti-kurssin teema, me käytetään siis tätä kirjaa. Sieltä on myös tämä minun taustakuva. Ja teema on tänään terveys ja hyvinvointi. Terveys ja hyvinvointi, joka on kirjassa sivulla 39. Ja mä ajattelin, että otetaan tänään kirjasta ensin vähän lämmittelytehtäviä ja sitten tilanteita. En ole itse vielä ottanut tilanteita. Viime viikolla mun kanssa oli paljon kuvailua teemassa luonto ja ympäristö, niin tänään tilanteita teemasta terveys ja hyvinvointi. Jes, aloitetaan. Mä jaan minun näytön, jotta näet, mitä kirjoitan tänne myös. Tässä on kuva, joka löytyy kirjasta myös tällainen lämmittelytehtävä. Tämän kanssa voi pelata aliasta, eli ei kerro, mitä sanaa ajattelee ja selittää muille. Mutta tänään mä ajattelin, että tehdään vähän lauseita. Käytetään näitä sanoja. Tässä on hyvää sanastoa erilaisista terveyteen ja hyvinvointiin liittyvistä sanoista, esimerkkejä. Niin valitse yksi sana ja käytä sitä lauseessa. Eli valitse ihan mikä vaan sana ja kokeile käyttää sitä lauseessa. Tarkoitan siis sitä, että esimerkiksi jos haluat käyttää, oho, nyt se katosi koko juttu, kun mä yritin vain kirjoittaa siihen, mutta se ei antanut minun kirjoittaa pieni hetki. Nyt mä olen jossain headerissä. Oh my god, ottakaas nyt hetki, mä korjaan tuon. Mä lähetän teille tuon kuvan myös chattiin, niin voit sieltä katsoa nuo sanat. No niin, nyt mä pääsen kirjoittamaan. Näin. Ja nyt laitan myös teille chattiin tämän saman kuvan. Niin voit sieltä valita jonkin sanan. Mä voin aloittaa ja kirjoitan tänne vaikka, että kun mun poika oli pieni, hän oli allerginen maitoproteiinille. Mille hän oli allerginen? Ja nyt teidän vuoro. Hei, saatte puhua tai voit myös kirjoittaa chattiin, jos et halua puhua. Kuka haluaisi ensin kokeilla ja käyttää jotain näistä sanoista? Mä voin kokeilla, jos Ole sopii. hyvä, Igor. No, esimerkiksi eilen minä varasin aikaa terveyskeskukseen lääkärille, koska minun täytyy, no, koska tarvitsen lähete MRI-tutkimukseen. Ää.
mikä se oli? MRI, MRI-tutkimukseen. MRI, anteeksi, joo. Tutkimukseen. Yes. Okei. Okay. Tosi hyvä, koska tarvitsin lähetteen MRI-tutkimukseen. Hyvä esimerkki sanasta lähete. Lähete. Toinen, kuka haluaa jatkaa? Minä. Ole hyvä. Minulla on korkea verenpaine. Siksi mä otan lääkettä. Voin ottaa lääkettä joka päivä. Voin ottaa, tai ehkä sun jopa täytyy. Siksi mun täytyy ottaa lääkettä joka päivä. Okei. Kiitos. Kiitos, tosi hyvä. Lisää esimerkkejä. Minä voin. Ole hyvä. Ei saa syömättä ja juomatta ennen kuin veren sokerin antamisen. Joo, hei, tosi hyvä lause. Eli mutta hei, nyt minä en ole varma. Onko tosiaan niin, että ennen kuin sulta mitataan verensokeri, niin sinä et voi olla syömättä ja juomatta? Totta kai. Ei saa syö ja juo. Ei saa, eli täytyy olla syömättä ja juomatta, koska nyt mä en muista. Eli täytyy olla syömättä ja juomatta. Sinun täytyy jaa syömättä ja juomatta. Joo. Siitä on niin pitkä aika, kun minun verensokeri on mitattu, että mä en enää muista. Ennen verensokerin mittaamista sinun täytyy olla syömättä ja juomatta. Joo. Joo, kyllä. Sinun täytyy olla syömättä ja juomatta. Ja jos sinun täytyy syödä ja juoda, niin silloin taas et saa olla syömättä ja juomatta. Joo. Mikä sana muuten on? Mitä sanaa käytetään, kun olet syömättä ja juomatta? Sitä sanaa ei ole tässä, alkaa P:llä. Mikä se on? Luulen, että on nälkä. Nälkä ja jono. Joo, on nälkä ja jano, kyllä. Mutta mikä sana se, mikä on sellainen, myös jotkut ihmiset tekevät terveyden takia. He haluavat olla, yleensä silloin se on sellainen, että ihmiset eivät syö, mutta he juovat vielä. Aleksandra, keksi, mikä sana? Okei. Oi, ehkä. Anteeksi, se oli... Sorry. Ei mitään, teitä on kaksi, Aleksandra. Okei. Okei, mä voin jatkaa. Eli onko se päästä se sokeri? Joo, paasto. Kyllä, paastoa hain. Ja paastosokeri on sitten se, että kun olet ollut syömättä ja juomatta, kun olet ollut syömättä ja juomatta, niin se on paasto. Kun olet syömättä ja juomatta, se on paasto. Kyllä. Ja jotkut käyttävät myös esimerkiksi, jos sinä et syö, mutta juot erilaisia mehuja, siitä sanotaan, että se on paasto. Tai sitten myös, jos esimerkiksi olet muslimi ja
sinulla on Ramadan, niin silloin on paasto auringon nousun ja auringon laskun välissä, kun et Kyllä. syö ja juo. Se on paasto. Mä sain kaikki paasta en muslimin kuukautta, Ramadan. Ja joka päivä mä en syö matto ja juomatto. Kyllä. Joo, olit syömättä ja juomatta. Sinä olit syömättä ja juomatta, koska Joo. syömättä ja juomatta on jo ilman. Eli niin kuin esimerkiksi... Esimerkiksi en me sano. Joo. Syömättä, juomatta on laboratoriolähetteissä. Samaa voit käyttää minkä vaan verbin kanssa. Esimerkiksi nukkumatta. Okei. Myös. Kun et tee jotakin. Kun sinä et tee jotakin. Okei. Vielä esimerkkejä. Kuka haluaisi jatkaa? Minä haluan. Ole hyvä. Joo, kiitos. Tupakan poltaminen ja humeiden käyttäminen voivat vaikuttaa vammoja. Joo, voivat vaikuttaa mihin? Vammoja. Aa, voivat aiheuttaa. Joo, aiheuttaa Yes. Anteeksi. Joo, voivat aiheuttaa vammoja. Ootas, mä mietin, että oliko täällä... ei ollut, mutta hyvä sana tuo vaikuttaa ja aiheuttaa. Ja mikä niiden ero on? Leena, ole hyvä. Ei, minä haluan... Ole hyvä, voit antaa esimerkin. Joo, hän sai sydänkohtauksen Mm? ja lepää nyt sängyssä. Joo. Hyvä esimerkki. Hän sai sydänkohtauksen ja lepää nyt sängyssä. Muheva, ole hyvä. Ja muutin viime viikolla sen takia minulla on keon kipuja. Aha, muutin viime viikolla, niinkö? Ja siksi olen, siksi minulla on keon kipuja. Joo. Ja siksi minulla on kipuja. Kyllä. Kipuja on. Joo, täällä on kipu. Kipu. Ja esimerkiksi nyt haluan antaa vähän myös muutaman vaikean sanan mukaan. Ehkä tiedätte sanan särky. Särky ja särkylääke. Kyllä. Joo. Tiedä. No, entäpä sitten, mikä on kivun esto lääkitys? Tämä on uusi sana. Ehkä kipu on pain, este on prevent Joo. ja lääkitys. Kyllä, eli se estää. Siellä on kolme sanaa, joka aina suomen kielessä auttaa paljon, kun on pitkä vieras sana. Niin katso tarkasti, että onko siellä jokin sana, minkä sinä tiedät. Tässä myös kivun, esto ja lääkitys. Kipu, kivun. Esto on, tulee sanasta estää, estää. Estää, eli ei tule kipua. Esimerkiksi jos sinä kärsit, migreenistä, joo. Sinulla voi olla migreenin estolääkitys, joka yrittää estää migreeniä tulemasta. Okei.
No niin, haluaako joku vielä antaa esimerkin jostakin? Mä voin. Ole hyvä. Niin, sitten mulla on turvotusta vessassa, koska mä syön liian paljon. On se oppo. Joo, kyllä. Voi olla ihan hyvin, koska söin liian paljon. Tai voi olla myös turvotusta, jos olet syönyt jotakin, joka ei sovi sinulle. Turvotusta voi olla sormissa myös, tai vaikka silmissä, jos on isot silmäpussit. Minulle tulee usein, jos syön paljon suolaa, niin tulee tänne turvotusta, jos syö. Hei, vielä yksi, jonka haluaisin nostaa täältä, tai oikeastaan kaksi. Koska nyt on sellainen aika, että on paljon erilaisia tauteja liikkeellä. Koulut ovat alkaneet ja ihmiset ovat palanneet loman jälkeen töihin. Sää muuttuu, alkaa syksy ja kaikenlaiset virukset ja bakteerit tykkäävät tästä ajasta. Nyt on paljon tauteja liikkeellä. Mitä tauteja te olette kuulleet, että nyt on liikkeellä? Olen kokeilla. Mm-hmm. Esimerkiksi viime viikolla minun poika on sairaus. Mm-hmm. Joo, on sairaana. Sairaana. Ja hänellä on oireita. Hänellä on pääkipiä ja uska. Mm-hmm. Ja kumita. Mm-hmm. Kyllä. Siksi mä haluan varata aika lakarille. Mm-hmm. Joo, mä ajattelen, että tällä hetkellä on myös paljon koronaa on liikkeellä jälleen. Ja erilaisia flunssia on tällä hetkellä paljon. Puhekielessä sanotaan myös, oletteko kuulleet tällaisen kuin räkätauti. Mikä on räkä? En tiedä, mutta tauti on diarrhea. Ripuli on diarrhea, mutta tauti on sairaus. Onko tauti on? Kyllä, tauti on sairaus. Joo. Mut mikä on räkätauti? Nuha. Feather. Mikä? Nuha. Nuha, joo, niin on. Se, mikä tulee nenästä, lima sanotaan myös, joka on tuolla kurkussa. Mutta mikä tulee nenästä, valuu esimerkiksi pienillä lapsilla usein? Nenä valuu. Aina puuta. Nenä vuotaa, kyllä. Nenä vuotaa, silmät vuotaa, veri vuotaa myös, hyvä sana. Hana, jos on koti ja asuminen, hana vuotaa. Mutta räkätauti tarkoittaa siis flunssa, nuha. Ja tulee siitä sanasta, joka vuotaa nenästä. Okei. Eli olla liikkeellä ja räkätauti, niin kuin myös vatsatauti, jota on liikkeellä. Meille tuli kotiin koulusta 2 viikkoa sitten ilmoitus, että on vatsatautia, eli oksennustauti ja se ripuli.
vatsatautia on liikkeellä ja sehän on tosi tarttuva. Tarttuva eli helposti menee ihmiseltä toiselle. Mutta onneksi meidän perhe oli ihan terve. Kenelläkään ei ollut vatsatautia. Se ei tarttunut meihin. Hyvät sanat, joita ihmiset käyttävät tosi paljon tähän aikaan vuodesta. Olla liikkeellä ja tarttua. Tarttuva tauti. Hyvä. Okei. Sitten. Minä en tiedä, miksi minulla on joka paikka. Tai tiedän, kun se on tuo. Katsotaan, saanko mä sen pois. Noin, nyt sain pois. Sitten katsotaan tilanteita. Eli jos menet ykitestiin myöhemmin tilanne tehtävässä, sinä luet tilanteen, sinulla ei ole paljon aikaa, sinulla on aikaa katsoa tehtävä ja sitten vastata melkein heti. Eli ei ole paljon aikaa miettiä, mitä sinä puhut, vaan luet tehtävän ja melkein heti kuulet, puhu nyt. Ja sitten aloitat puhumisen. Aika on yleensä 10, 15, 20 sekuntia, kuinka paljon sinulla on aikaa reagointi tehtävissä. Eli tilannetehtävissä, kun olet jossakin tilanteessa ja vastaat niihin. Tärkeää on katsoa aina heti, kenelle puhut. Taas sinulla täytyy olla vähän teatteri ajatusta, koska sinä vain tiput johonkin tilanteeseen ja sinun täytyy heti miettiä, kenelle puhut ja mitä sanot. Eli tärkeää on, älä selitä tilannetta, älä kerro, minä olen sairastunut, tarvitsen apua, vaan puhu heti sinun asia, koska muuten ei ole paljon aikaa. Okei. Ensimmäinen tehtävä. Olet sairastunut ja tarvitset apua. Keksi itse mitä. Taas tyypillinen ykitehtävä. Keksi itse. Sinulla täytyy olla mielikuvitusta. Mitä apua tarvitset? Jätä ääniviesti ystävälle. Eli esimerkiksi WhatsAppissa ääniviesti. Kuka haluaisi kertoa ensimmäisen? Olen. Ole hyvä, Kosi. Jos maa valitsi yksi ja ensimmäinen maa haluaisin kertoa. Joo, ole hyvä. Maa valitsi kaksi. Esimerkiksi kävelet kadulla ja näin vanha nainen. Okei, mutta katsotaan ensin tehtävä yksi. Jos haluat vastata kakkosen, niin voit vastata siihen kohtaan. Kuka haluaisi kertoa tehtävän yksi? No, joo, mä kerron. Oksi. Nun, ole hyvä. Kiitos. Posi, ja sä voit kertoa seuraavan. Okei. Okay. Hei, Anna. Odota. Posia, kerro numero kaksi. Nun kertoo numeron yksi. Yes. Ole hyvä, Nun. Joo. Mä laitan nyt. Joo. Aloita, joo. Hei, tät on Jungin. Hei, Anna, tät on Jungin. Mun selkaani menee parhaasti jumiin, koska mä lykästyin. Voisitko viedä minun sairaalaan heti? Kiitos paljon. Joo, tosi, tosi hyviä sanoja. Hyvä esimerkki, Nung. Sanotko vielä, että mun selkä meni pahasti jumiin, koska
koska mä luskattuin. Ah, liukastuin. Joo. Voisitko viedä minun sairaalaan heti? Joo. Voisitko viedä minut sairaalaan? Voisitko viedä minut sairaalaan? Ottakaas pieni hetki. Mun on pakko laittaa nyt ovi kiinni, koska mun poika pitää niin kovaa meteliä. Kenellä on pieniä lapsia, jotka pelaavat pelejä, niin te tiedätte, että he joskus pitävät meteliä. Tosi hyvää sanastoa, Nung. Mennä jumiin, olla jumissa, esimerkiksi niskat voi olla tosi kipeät, ne on jumissa. Ja myös hyvä sana liukastua. Kun ulkona on jäätä esimerkiksi, tai voi kesälläkin liukastua. Mä liukastuin juuri pari kuukautta sitten, kun olin hakemassa postia ja oli kesä. Oli kivi, joka lähti alta ja mä liukastuin. Joo, hyvä. Haluaisiko joku muu antaa vielä numeroon 1 esimerkin? No. Kiitos, Nun. Minä voin. Okei. Moikka. Olen vilastanut. Voitko sinä auttaa minua? Haluaisin, että haet postista lähetyksen. Ja minä lähetän sinulle tietoja. Olisin tosi kiitollinen. Kiitos jo etukäteen. No niin, oikein mallivastaus. Kiitos jo etukäteen. Jälleen tosi hyviä sanoja, jotka haluan nostaa tähän. Vilustunut. Hyvä sana, joka tarkoittaa taas samaa räkätauti, flunssa, nuha. Sinulla on pieni, olet saanut kylmää, olet vilustunut. Vilu on suomen kielessä myös vanha sana sille, että minulla on kylmä, minulla on vilu. Olen vilustunut. Muistakaa myös, koska tavallinen virhe on tässä rektio, eli taas magneettisana, aina auttaa ketä. Ketä sinä autat? Auta minua. Minä autan sinua. Autan häntä. Autan ystävää. Autan Marjaa. Ketä sinä autat? Eli muista myös rektio. Sitten hyvä lause, olisin tosi kiitollinen. Ja myös tämä sana haluan nostaa täältä. Etukäteen. Etukäteen. Etukäteen eli ennen. Sanon jo ennen kuin olet hakenut. Kiitos jo etukäteen. Hyvä. Kiitos Aleksandralle ja kuka vielä haluaisi numeroon 1? Muheva, ole hyvä. Ja, moi Tiina. Minulla on sipuli, ripuli ja pääkipiä. En voi tehdä mitään. Ja voitko hakea minun lapset päiväkodista? Ja samalla menet kaupassa ostamaan mitä banaania. Joo, kiitos. Toivottavasti banaani auttaa sinun ripuliin. En ole varma. Joo.
Tosi hyvä, tosi hyvä. Ja täällä myös hyvä fraasi, en voi tehdä mitään. Sä käytit muheva-sanaa, voisitko mennä kauppaan? Se on ok. Voit sanoa myös, se on ihan oikein. Samalla mennä kauppaan ostamaan banaaneja. Mä kirjoitin käydä kaupassa ostamassa banaaneja. Käytetään myös paljon sanaa käydä. Mä kirjoitan myös tämän toisen, mennä kauppaan ostamaan banaaneja. Ja tämä sana myös nostan vielä, samalla, aika hyvä sana, tehdä samaan aikaan samalla jotakin. Hyvä, hei, hypätään seuraavaan tehtävään. Ja nyt Fosia, sä halusit aloittaa, niin ole hyvä. Numero 2. Kävelet kadulla ja näet, kun vanha nainen kaatuu. Menet auttamaan, huomatkaa taas, auttaa häntä. Ketä sinä auta? Mitä sanot? Mitä sanot, Fosia, kun menet auttamaan vanhaa naista? Hei, oletko kunnossa ja voinko auttaa sinua, jos sinulla on tarviset, mä soitan hätänumeron. Mä mietin, mikä olisi hyvä sana, jos sinulla on tarve, jos, ehkä mä tässäkin sanoisin, että jos täytyy, voin soittaa hätänumeroon, jos pitää, ei tarvitse. Niin, tarvitse on vähän, ja tarvii. Se on vähän hankala sana, sanotaan näin. Koska aika usein puheessa kyllä ihmiset sanoo, että mun tarvii, mun tarvitsee. Mutta sitten kun sanoit, että mun tarvitsee, niin se vielä kuulostaa, en tiedä miksi, mutta vähän hassulta. Siksi on ehkä parempi, että jos täytyy, jos pitää, voin soittaa hätänumeron. Jos täytyy, jos pitää, voin soittaa. Voin tai soitan. Molemmat. Voin soittaa, soitan hätänumeroon. Ihan ok. Ei ole väliä kumpi. Joo. Hyvä fraasi. Oletko kunnossa? Oletko kunnossa? Tosi hyvä fraasi. Yes. Sitten, kuka haluaisi vielä antaa toisen esimerkin numerosta 2? Mä voin. Ole hyvä, Muheva. Niin. Hei, oletko kunnossa? Mitä on tapahtunut? Voisiko liikkua ollenkaan? Mä voin soita hätänumeron, jos tarvitset. Joo. Joo. Hei, hyvä. Sä muuten käänsit sen toisin päin ja nythän se oli ok. Voin soittaa hätänumeroon, jos tarvitsee. Siinä se kuulosti paremmalta. Joo, voin soittaa hätänumeroon. Myös tässä voi sanoa, jos pitää, jos täytyy, jos tarvitsee. Hyvä fraasi myös. Mitä on tapahtunut? Mitä on tapahtunut? Voitko liikkua ollenkaan yhtään? Voitko liikkua yhtään, voitko liikkua ollenkaan? Tosi idiomaattinen tapa sanoa, eli tosi suomen kielen mukainen sana, voitko liikkua ollenkaan. Hei, Muheva, sä nostit vielä käden, haluatko sinä sanoa tähän? Anteeksi, olen pahoillainen. Missä sä menet? Oletko kunnossa? Mä voin ottaa sinua ottaa taksi tai bussi.
Joo, sekin on hyvä idea. Voit auttaa hänet taksiin tai bussiin, kyllä. Mä mietin, että voitko sanoa, olen pahoillani tässä, koska sinä et tehnyt sitä. Sinä vain näit, kun hän kaatui. Yleensä olen pahoillani on silloin, kun... No ei aina, anteeksi, nyt mä puhun ihan höpöjä. Mutta voit sanoa, olen pahoillani, jos sinä teet jotakin väärin. Tai sitten myös, jos jotakin on tapahtunut, esimerkiksi sinä kuulet, että ystävä on eronnut. Tai on tapahtunut jotakin, hän on sairastunut. Mutta mä mietin, että sanoisinko mä, jos joku on kadulla kaatunut, että olen pahoillani. Mä en ole ihan varma siitä, sanoisinko. Mä annan sen nyt olla, mutta se on siinä ja siinä, sanoisinko, että olen pahoillani. Huomatkaa myös, hei, ääntäminen, pahoillani, pahoillani, koska tosi helposti monet ihmiset sanovat, että olen paholainen, mikä tarkoittaa piru, devil. Odottakaa, mä laitan kuvan, jos mä löydän täältä, saanko mä noihin reaktioihin, laitan hetkeksi pois tuon, niin sitten mä näytän, mitä se tarkoittaa, kun löydän täältä. Katsotaan. Missä on? Onko Zoom niin tylsä, että Zoomissa ei ole emojia ollenkaan? No tuolla, yes. Tämä on paholainen. Tämä on paholainen, eli sinä et ole paholainen, sinä olet pahoillasi. Olen pahoillani. Eli kiinnittäkää huomiota ääntämiseen myöskin tuon sanan kanssa. Tosi usein kuulee, olen paholainen. Mutta ei, et ole paholainen, olet pahoillasi. Hyvä. Sitten mennään seuraavaan tehtävään. Numero 3. Olet kuullut, että lähisukulaisesi, keksi itse kuka, on joutunut sairaalaan. Hyvä sana, joutua. Yleensä kukaan ei halua mennä vapaaehtoisesti sairaalaan. Käytetään joudun sairaalaan. Hän joutui sairaalaan. Soita sairaalaan ja kysy lisää tietoa. Kuka haluaisi kokeilla? Mä voin kokeilla. Ole hyvä, Igor. Ja Maria seuraavaksi. Moi, Igor on tässä. Hei, mulla on kysymys. Mun vaari tuli heidän osastolle eilen illalla ja haluaisin kysyä, mitäs hän voi nyt. Miten Joo, hän voi niin. kyllä. Tosi hyvä. Miten hän voi nyt? Hyvä sana myös, että tulla osastolle, mihin sairaalassa on osastoja. Kun olet sairaalassa yötä, niin silloin puhutaan, että olet osastolla tai sinut otetaan osastolle sisälle. Eli hyvää sanastoa tässä myös. Nyt hei, tässä on ok, Igor, että sanoit ilman sukunimeä, mutta suosittelisin, kun et tiedä, kenelle soitat,
niin sanoisit tänne vaikka Korhonen sukunimeksi, okay. Niin koska et tiedä, kenelle soitat, niin no, sitten on yleensä etunimi, sukunimi. Jos tiedät, että soitat minulle esimerkiksi, niin voit vaan sanoa, että tässä on Igor, moi. Okei. Okay. Vaikka faktahan on, että ihmiset tietävät, kuka soittaa, okay. Kun katsovat puhelinta. Paitsi osastolla, jossa puhelin vaan soi. Mutta tosi hyvä, tosi hyvä. Miten hän voi nyt? Maria, ole hyvä. Moi, olen Maria Klotschko, ja minun tati on joutunut sairaalaan viime yönä. Voisitko kertoa, miten hän tuntui nyt, ja myös minä haluaisin sanoa, että hänellä on diabetti. Ja siksi hän tarvitsee sekeritomia dietia. Joo. Tosi hyvää sanastoa myös tässä. Katsotaanpa nämä vielä. Anteeksi, mä kirjoitin sun sukunimen nyt vain Korhoseksi, koska en osaa kirjoittaa sitä. Ja ehkä on parempi myös, että tässä se on vain Suomen tavallisin sukunimi, joka ei ole Virtanen, vaan Korhonen. Joo, minun täti on joutunut sairaalaan viime yönä. Voisitko kertoa, millainen hänen vointi on nyt? Ja haluaisin kertoa myös, että hänellä on diabetes ja hän tarvitsee sokerittoman dietin. Voit käyttää myös sanaa ruokavalio. Dietti, ruokavalio. Hei, yksi juttu tuli vielä mieleen, jos tämä olisi oikea tilanne. Niin mitä puuttuu molemmista soitoista? Jos ajattelet, että sinä soitat sairaalaan ja kerrot tämän, niin mitä puuttuu vielä? Puuttuu. Minä en sano, mitä hänen nimi on ja yes. Nimi. Joo, kyllä. Ja sama juttu tuossa Igorin auttaa paljon, jos tietää, kuka on vaari tai kuka on sinun täti, koska voi olla, että hänellä on ihan eri nimi. Eli tänne voisi laittaa nyt vielä vaikka, että laitetaan nyt Risto Korhonen molempiin. Tai tänne laitetaan täti Leena Korhonen. Yes. Ja Leena, ole hyvä. Hei, olen Leena Mäkelä. Veljeni on sairaalassani. Haluaisin tietää hänen tilansa, koska en voi käydä hänen luonaan tänään. Jos hän tarvitsee jotain, kertoa minulle. Tulen huomenna. Joo. Hänen luona tänään, jos hän tarvitsee jotakin. Kertokaa minulle. Hei, hyvä fraasi. Haluaisin tietää hänen tilansa. Mä mietin vielä sitä, käytin täällä aikaisemmin, että millainen vointi hänellä on, miten hän voi. On ehkä parempi kuin se, että käyttää sanaa, miltä hänestä tuntuu, koska minusta tuntuu, se on ehkä enemmän tunne, olen surullinen tai olen iloinen tai minusta tuntuu pahalta, mutta jos on terveysongelma, niin silloin tuo vointi, miten hän voi, se on tosi hyvä. Tai sitten tämä, mikä on hänen tilansa, mikä hänen terveyden tila on nyt, tai millainen vointi hänellä on nyt. Jes, tosi hyvä. Hei, otetaanpa seuraava tehtävä. Ystäväsi, sukulaisesi, eli nyt on täti, veli,
vaari, kuka on sairaalassa. Mene tapaamaan häntä, mutta vierailuaika on päättynyt. Selitä hoitajalle, miksi sinun pitää tavata hänet juuri nyt. Huhhuh, enpä tiedä itsekään, mitä sanoisin tässä tilanteessa, mutta onko teillä ideoita? No, moi, mä voin yrittää. Ole hyvä. No moi, mä tulin tapaamaan mun ystävää Pekkaa. Ja mä tiedän, että mä en ehtinyt tulla ajoissa, koska liikenteessä oli kamalaa ruuhkaa. Mutta mun pitää oikeasti tavata hänet tänään, koska huomenna mä menen ulkomaille aamuvarhaisella. Eli tää on mun viimeinen mahdollisuus nähdä hänet. Varsinkin jos Pekka on nyt kuoleman sairas, niin mä uskon, että hoitaja antaa sinulle luvan. Joo. Tässä toivottavasti. Koska liikenteessä oli kamala ruuhka, mun on, tai kirjoitan näin vähän pehmeämmin, mun taisit sanoa myös, sanoit oikein hyvin, mun olisi pakko tavata hänet tänään, koska matkustan aamuvarhaisella ulkomaille. Mitä sä sanoit Selin lopussa jotenkin, ja tämä on viimeinen mahdollisuus? Joo, nähdään, että ennen kuin mä menen ulkomaille. Joo, tosi hyvä. Ja nyt tässä on hyvää sanastoa myös. Ruuhka. Ruuhka, paljon liikennettä. Oli kamala ruuhka. Liikenteessä oli kamala ruuhka. Eli ei vain paljon autoja, vaan liikenteessä oli kamala ruuhka tai oli ruuhkaa. Ja myös tämä on hyvä, tosi idiomaattinen, eli suomen kielen kaltainen sana aamuvarhaisella. Aikaisin aamulla, aamuvarhaisella. Joo. Hyvä syy. Olisiko jollain muulla jokin toinen syy, miksi tavata sukulainen vierailuajan ulkopuolella? Hyvä hiljaisuus. Oho. Ei. Olen Marita, mutta en tiedä, mikä se on. Joo. Joo. Hei, mä tulin ja tapasin minun sukulaisen kanssa. Ja olen pahoillani vähän myöhässä, koska minun busi on puuttu. Siksi mä odotan busipysäkille tosi pitkä aika. Ja huomenna on minulla on paljon kiireitä ja erilaisia tapahtumia. Siksi mä haluan tavata minun sukulaisen kanssa nyt. Voisitko auttaa minua? Kiitos huomiotasi. Joo. Kiitos. Sanoitko huomiosta? Joo, huomiosta. Joo, kyllä. Voit sanoa kiitos huomiosta. Tässä voisi sanoa myöskin kiitos avusta. Kiitos avusta. Ja yhden sanan muutin vielä täällä, kun sanoit, että odotin pysäkillä pitkä aika, eli kauan. Kauan, pitkä aika. Aina kun meinaat sanoa pitkä aika, niin mieti, sopiiko tämä kauan. Kauan. Hyvä, tosi hyvä. Kiitos. Muheba, sulla on käsi ylhäällä, ole hyvä. Joo.
Moi. Haluan tavata minun siksi, mutta valitettavasti Vera Iloaika on paatunut ja on tärkeää, koska mun äiti tarvitsee soittaa hänelle, koska mun äiti on pelkää, hän ei voi syödä ja nukua. Siksi on tärkeää, minä tapaan antaa. Joo. Voitko auttaa minua? Joo. Odotatko muheva, kuka ei voi syödä, sisko, joka on sairaalassa vai äiti? Äiti, koska hän haluaa soittaa hänelle. Okei, tosi hyvä. Sitten tehtävä 4 seuraavaksi. Ei kun anteeksi. Ei kun joo, tilanne 4. Ole hyvä, Angels vielä. Hei, mun kollegani aamusahola on tässä sairaalassa ja mä pakoisin tavata hänelle, koska hänen koira on yksin kotona ja se pitää ottaa häntä ulkoiluta ja hoita sen. Tosi hyvä syy, koska sillä molemmat ihan oikein voi olla kumpi vaan, sillä hänen koira on yksin kotona ja se pitää ulkoiluttaa ja hoitaa. Joo, tai koiraa pitää ulkoiluttaa ja hoitaa. Ja nyt ehkä tarvitset aamukselta avaimen. Esimerkiksi, että pääset aamuksen kotiin hoitamaan koiraa. Onneksi hänellä on hyviä kollegoita, jotka pitävät huolta koirasta. Hienoa. Sitten numero 5. Otetaan se vielä. Näet 3 teini-ikäistä poikaa kävelemässä vaarallisessa paikassa junaradalle. Mitä sanot pojille? Tässä tarvitaan yksi suomen kielen tärkeimmistä sanoista. Miksi sanon, että tärkeä sana? Siksi, että sinun täytyy ymmärtää, kun joku sanoo sen sanan, tai sinun täytyy osata sanoa, jos sinä näet vaarallisen tilanteen. Ja mikä se sana on, mitä tarvitaan? Sinun täytyy varovasti. Ahaa, mutta vielä oli aika. Nyt ei ole, joo, voit sanoa kyllä ehkä pojille tässä, mutta mitä sanoisit, jos sä näet esimerkiksi, tässä on muuten hyvä sana myös, koska tuolla oli sana kaatua. Jos näet esimerkiksi, että jotakin putoaa. Varokaa. Yes. Varokaa. Varokaa, jos on monta, kenelle puhut? Joo. Joo. Varo, Varokaa. varo, Ja jos on yksi, varo. Ihan valtavan tärkeät sanat. Että ymmärrät, ajattele tilannetta, sinä kävelet kadulla, joku huutaa sinulle, varo! Ja sinä ihmettelet, miksi hän huutaa, kun pitäisi jo reagoida, mitä tapahtuu, mitä minun pitää varoa. Eli tärkeä sana, varokaa, varo. Mutta mitä voisit sanoa vielä vähän lisää, jos tämä olisi ykitehtävä? Tai jos olisi oikeasti pojat junaradalla, ei kovin. Ei ole turvallinen. Joo.
Mene pois. Joo. Hei, siellä ei ole. Mene pois eti. Joo, menkää pois radalta. Olisiko muuta sanottavaa vielä pojille? Se on haitallista kavalaa siellä. Mm. Mm. Mä mietin, onko se... Tupakointi on haitallista. Ja kyllä on varmasti myös junaradalla käveleminen. Mm. Varsinkin, jos juna tulee. Mutta ehkä käyttäisin tässä ennemmin sanan vaarallinen tai turvaton. Hei, kirjoitetaan nämä sanat myös. Vaarallinen vastakohta on turvallinen. Vaarallinen, turvallinen. Myös vaaraton, eli ei vaaraa, niin kuin sokeriton, oli sokeriton dietti, vaaraton. Ja niin, no vaarallinen on silloin vastakohta. Turvallinen sanasta, kun ei ole turvallinen. Turvaton. Turvallinen. Turvaton. Turvaton. Ei ole turvallinen. Turvaton. Vaarallinen, turvallinen, vaaraton, turvaton. Hmm. Hmm. Kyllä, mutta se ei ole vastakohta. Tuonne mä en voi kirjoittaa mitään. Joo. Mikä sana, yksi sana vielä haluan kirjoittaa tänne, jonka näet joskus kyltissä, joka lukee, ja siinä lukee hengen vaara. Mitä se tarkoittaa? Esimerkiksi junaradalla käveleminen on hengen vaarallista. Mitä se tarkoittaa? No, se tarkoittaa, että olla täällä on vaarallista elämään tai elan. Kyllä, juuri näin. Se on elämän ja kuoleman kysymys. Voit kuolla. Se on hengen vaara. Myös jos soitat hätänumeroon 112 Suomessa, sinähän voit soittaa suomeksi, ruotsiksi, englanniksi ja myös venäjäksi, niin voi olla kysymys, onko joku hengen vaarassa? Eli tarkoittaa sitä, että onko riski, että joku kuolee. Onko joku hengen vaarassa? Hei, hyvää työtä. Nyt minä toivon, että kukaan teistä ei ole tänään hengen vaarassa. Kenelläkään ei ole räkätautia ja muutenkin olet terve. Ja toivon, että pysyt terveenä ja voit hyvin. Vielä tällä viikolla yksi tunti Marian kanssa samasta teemasta. Minä sanon teille kaikille kiitos ja hyvää illanjatkoa kaikille. Kiva kun tuli. Kiitos. Moi. Kiitos. Moi. Moi. Kiitos. Moi. Moi.